No niin, terve taas kaikille. Tässä on Happy Wheels osa 2 nytten tulossa. Että sillä ja Pogo Stickman ja Rating ja... No niin, latta jo. Ei jaksa oottaa. Ja Today. Ja sitten... Latta. Hidasta. No niin, eli siis... Otettava vaikka... Bathroom break. Varmaan ihan hyvä. Aika jännä. Oho. Vittu tää menee kyllä ihan perseelle. No niin. Ja alusta. Hirveetä sähläystä on nyt kyllä. Voi muuta sanoa. Noniin. Jassitaan. Ei voi olla näin vaikeeta. Noniin. Miina pois. Sitten tuosta varmasti. No niin. Päästihän myös sekkiin läpi. Only for pros. Mä kyllä tää pelasin viime osassa, sitä en jaksa. Jää. Ei niin, ja sitten ku Oolia. Seuraava ja... Lattahan nytte. Pitääkö jotakin puhumistakin tässä, mutta kun... En nyt tiedä mistä. Että joo. On kyllä aika hidasta. Tuolla vaan tuommoinen läski. Nainen vaan heiluttaa haarukkaa tuolla. Ei voi muuta tässä oikeastaan kahta. Hupsista. Vähän se lähti. Pikkus. No teepaita oli siinä tuota. Nyt meni kusiklet. No ohi. Nyt kyllä on kestää kyllä niin pitkä, että huh. No niin, terve tässä kaikki. Tuossa meni vähän kun lagaas toi kokonaan, niin piti ottaa uusiksi. Että nyt koitellaan jotakin ehkä saada tehtyä. Scooten out. No niin. Oi. Aika eeppinen. Mitä se teillä arvokam? Left, right, lean. No niin. Awesome. Aika kovaa. Siitä vaan ja... Näin vaan tuosta sitä läski perseeseen ja... Sitten vaan tästä lähtee. Aika tylsä kenttä. On tuossa vaan tommonen pummi. Ihan... Vitu ärsyttävän näköinen. Oli kyllä. Mikähän tässä nyt oli? Think fast. No niin, mitä... Okei, se oli aika mukava. No niin. Päästihän. Tästä ja sitten tuosta. Ja siitä ja nyt. Ja sitten pyörittää loppuun asti. Ei kyllä pyöritä, ollaan pro. Ei ku... Pakko tässä on kuolla, mut. Ja tänkki me kyllä taisin pelata viime osassa. En oo varma. No kuitenkin, Tuomi on pelannut. Että... Tuossa. Happy Wheel Speed. Hirvetä vauhtia menee ja... Ihan hirveetä vauhtia meni kyllä tuosta ja obstacle course. Safe danger. Ui että. Aika
ketä oli tuo kyllä. Suoraan nenään päähän, en minä tiedä mihin se osui. No päähän kuitenkin. Ja poika vaan selvisi. Poika on pieni. Sen takia ei osunut. No niin. Miksi ei osunut tuohon poikkaan? Minä sitä voi taju. No niin ja taas. Ei vitsi. Rasittavaa. Poika nyt menee kyllä tuosta. No. Ei vitsi, nyt hirveetä säheltämistä on taas. Ihan hirveetä. No niin. Tästä lähtee ja nyt et osu. Oi. Bro. Nyt me ei päästä tuosta. Ei päästäkin. Eiku tähän näin. Niin tosiaan tällä miehellä. Tällä... No mikähän tän nimi nyt on. Mutta kuitenkin tällä on semmonen erikoiskyky vähän niinku. Että jos rämpyttää ees ja eteenpäin ja taaksepäin. Niin tää ruppee vähän sen niinku tälle lentämään tai leijumaan. Voin demonstroida vähän tälle. Ootakatke. Näin. Niin että se on vähän... En tiedä onko se tarkoituksella tehty vai onko se lagi. Me veikkaa että se on joku lagi tai bugi tai semmonen. Joku niistä. Mennään sitten päällä tästä. No niin. No ei. Miten tuo oli mahdollista? Ei. Siis... Joo. Joo. Ei vitsi mitään paskaa. Ei pysty. Ei siis ei vaan pysty yksinkertaisesti anteeksi. Mennä kieli tossa sekaisin vähän. Ja luodin. Ei vitsi. Noniin. Weapon throw kill. Okei. Ei oo hauskaa, tai on ehkä hauskaa. Oi. Enchanted Forge. Nyt joku Skyriimi olevin. Takki Enchantti. Skyrim on muuten hyvä peli. Itsellänikin on, että... Death Machine. Aika hieno. No niin, jaksaa. Ei voi olla näin. On kyllä nyt vähän laggaa ja kaikkea, mutta... No niin, läpi vaan. Vitsi kyllä oikeesti lagittaa. No. Sovittaa, että minä pääsin maaliin. Melkein. Pääsihän minä periaatteessa, minä tuossa olis kuollut. What? Okei. Nää on mukavia kenttiä. Ai että. No on. Joo. Tää on muuten aika hyvä kenttä, mut tuli mieleen. Persetä kiinni. Lihava äijä. Ei kyllä oo, mutta ihan sama. No niin, siitä... Vaihtaa Chuck Norris. Eiku San Chuck Norris. Niin, joo. Ja nyt on sitten Chuck Norris. No, mitä ihmettä? Jalka jäi kiinni, niin hyvähän se tästä enää päästä minnekään. Yritä. Jorma, yritä. En tiedä mikä tuon nimi on. En meistä viittii Pogostik meniksä kuhtu. Noniin ja takaisin. Noniin, nyt. Lähellä. Noniin, oi. Mitä Okei, tää on aika... Mitä menee? Noniin. Like a bus. Boss siis vitsi. Ihan sama. No. Joo, mie lopetan tähän, että... Morjesta vaan.